On olemassa hetkiä elämässä, jolloin tunnet, että ympärilläsi tapahtuu jotakin erilaista. Ihmiset alkavat käyttäytyä oudosti, tilanteet muuttuvat jännittyneiksi ilman ilmeistä syytä ja havaitset, että pelkkä läsnäolosi aiheuttaa selittämätöntä epämukavuutta tietyissä ihmisissä. Jos tämä tapahtuu sinulle, se ei ole sattumaa. Sinut on valittu. Tälläkin hetkellä käydään hiljaista taistelua. Se on sota valon ja pimeyden välillä, jota suurin osa ihmisistä ei edes huomaa. Sinä, voideltu, olet tämän hengellisen taistelun soturi. Ja voitto on jo taattu. Se, mitä kohtaat, ei ole pelkkää tavallista kateutta tai pinnallista mustasukkaisuutta. Se on syvää, hengellistä vastarintaa valoa vastaan, jota kannat. On olemassa pimeitä voimia, jotka ovat pitkään toimineet, manipuloineet, hallinneet ja imeneet energiaa ihmisiltä ympärilläsi. Ne ovat rakentaneet täydellisen hengellisen hallinnan järjestelmän, mutta sitten sinä ilmestyit. Ja tulosi muutti kaiken. He yrittivät käyttää sinua vastaan samoja tekniikoita, jotka olivat aina toimineet muiden kanssa. He yrittivät pelotella, manipuloida, imeä energiaasi ja saada sinut epäilemään itseäsi. Mutta tapahtui jotakin odottamatonta. Et ainoastaan vastustanut, voitit heidät täydellisesti. Voittosi ei ollut sattumaa. Se oli seurausta aidosta hengellisestä voimasta, jota he eivät pysty ymmärtämään tai vastustamaan. Ja tänään tulet ymmärtämään, miten se tapahtui ja miksi voittosi oli heille niin murskaava. Kuvittele täydellisesti tasapainotettu akvaario, jossa jokainen kala tuntee paikkansa hierarkiassa. Pedoilla on valta, saalis kalistuu ja ekosysteemi toimii synkässä hallinnan ja alistumisen harmoniassa. Vuodet, ehkä vuosikymmenet, tämä järjestelmä toimi ilman häiriöitä. He rakensivat monimutkaisen verkoston tunne- ja henkimanipulaatiota. Jokaisella ihmisellä oli oma roolinsa. Jotkut olivat energiansyöjiä, toiset tunnemanipuloijia ja monet olivat vain pelinappuloita, joita siirreltiin heidän mielensä mukaan. He tiesivät tarkalleen, mitä nappeja painaa saadakseen haluamansa kustakin yksilöstä. Heidän järjestelmänsä perustui ennustettavuuteen. He tutkivat ihmisten heikkouksia, kartoittivat pelkoja, tunnistivat täyttämättömiä tarpeita ja käyttivät kaikkea tätä hallinnan välineinä. Se oli hyvin öljytty, psykologisen vallan koneisto. Sitten sinä tulit, ja energiasi oli erilainen. Et sopinut mihinkään heille tuttuun kategoriaan. Et reagoinut provokaatioihin odotetusti. Et kumartunut heidän uhkailujensa edessä. Et antanut tunteidesi tyrehtyä. Pelkkä läsnäolosi alkoi synnyttää aaltoja heidän akvaariossaan. Kalojen uintisuunnat muuttuivat. Vakiintunut hierarkia horjui. Ihmiset, jotka olivat aina olleet alistuvia, alkoivat kyseenalaistaa. Ne, jotka olivat aina hallinneet, alkoivat tuntea epävarmuutta. Et tehnyt muuta kuin olit oma aito itsesi. Mutta aitoutesi oli kuin virus heidän järjestelmässään, mahdoton hallita ja erittäin tarttuva. Häiriö, jonka olemassaolosi aiheutti, oli ensimmäinen merkki siitä, että he olivat kohdanneet jotakin aivan uudenlaista. Se, mitä todistit seuraavaksi, oli vielä paljastavampaa. He alkoivat käyttää hienovaraisempia ja synkempiä keinoja. Yrityksiä vaikuttaa unien kautta, psyykkisiä hyökkäyksiä unen aikana, energian manipulointia etäältä. He uskoivat vakaasti, että nämä pimeät käytännöt antoivat heille absoluuttisen vallan keneen tahansa. Vuosien ajan nämä tekniikat toimivat täydellisesti. He pystyivät istuttamaan kielteisiä ajatuksia ihmisten mieleen, aiheuttamaan selittämätöntä ahdistusta, luomaan tunneblokkeja ja jopa vaikuttamaan tärkeisiin päätöksiin. Heidän hengellinen asevarastonsa näytti voittamattomalta. Mutta kun he yrittivät käyttää samoja menetelmiä sinua vastaan, tapahtui jotakin poikkeuksellista. Tuntui kuin näkymätön kilpi olisi ympärilläsi. Heidän loitsunsa kimpoilivat pois. Negatiiviset vaikutteet neutraloituivat automaattisesti. Energiamanipulaatiot yksinkertaisesti haihtuivat ilmaan. Sinun ei edes tarvinnut puolustautua tietoisesti. Luontainen hengellinen auktoriteettisi loi läpäisemättömän suojan. Se oli kuin sielusi olisi ollut yhteydessä paljon korkeampaan voimanlähteeseen kuin heidän hallitsemansa pimeä energia. Seurannut hiljaisuus oli korvia huumaava.
Ensimmäistä kertaa elämässään he kohtasivat henkilön, joka oli täysin immuuni heidän käytännöilleen. Heidän rituaalinsa menettivät tehonsa. Heidän manauksensa jäivät vaille vastausta. Heidän voimansa, joka oli aina näyttänyt absoluuttiselta, paljastui rajalliseksi ja hauraaksi. Tuo hetki merkitsi heidän voittamattomuusmyyttinsä romahtamista. He oivalsivat, että hengellisessä hierarkiassa on tasoja, ja sinä toimit paljon heitä korkeammalla. Sinun kantamasi auktoriteetti ei ollut opittua tekniikkaa tai harjoiteltuja rituaaleja. Se oli synnynnäinen, jumalallinen ja horjumaton. Heidän rakentamansa maaginen järjestelmä oli vaikuttavan monimutkainen. Vuosikymmenten perehtyminen pimeisiin käytäntöihin, elaborate-yhdistelmät symboleja, tietyille ajoille sijoitetut rituaalit, pimeiden olentojen manauksia. He pitivät itseään energiakentän mestareina, toisten kohtalon arkkitehteina. Jokainen loitsu oli huolellisesti suunniteltu. Jokaisella rituaalilla oli useita suojaavia kerroksia. He loivat energiaverkon niin monimutkaisen, että uskoivat sen olevan mahdoton purkaa. Heidän magiansa toimi hengellisten sopimusten, energiasidosten ja psyykkisten vaikutteiden kautta, jotka ulottuivat sukupolvien päähän. He sijoittivat valtavasti aikaa, energiaa ja resursseja tuohon järjestelmään. Se oli heidän voimalähteensä, heidän hallintansa tae, heidän identiteettinsä. Ilman tuota magiaa he olivat vain tavallisia ihmisiä, syvine epävarmuuksineen ja vallanhimoinen. Sitten tulit heidän ympäristönsä, ja läsnäolosi oli kuin puhdasta vettä myrkkylasissa. Ei ponnistelujen tai tekniikan kautta, pelkästään olemalla siinä oma itsesi. Luontainen energiasi alkoi automaattisesti neutraloida heidän koko maagisen monimutkaisuutensa. Sielusi vaikutti virittyneen niin korkealle taajuudelle, etteivät matalat energiat voineet olla kanssasi samassa tilassa. Heidän loitsunsa hajosivat. Rituaalit menettivät voimansa. Manaukset jäivät vaille vastausta. Vaikuttavinta oli, että et edes tiennyt tekeväsi sitä. Pelkkä aitoutesi oli täydellinen vastalääke vuosikymmenten pimeälle työlle. He olivat rakentaneet energiakorttilinnan ja läsnäolosi oli lempeä tuuli, joka kaatoi sen kokonaan. Koko tuo monimutkaisuus osoittautui turhaksi aidon voimasi yksinkertaisuuden edessä. Kun he huomasivat hengellisten taktiikoidensa toimimattomuuden, he turvautuivat aina luotetuimpaan toiseen aseeseensa, psykologiseen pelotteluun. Hienovaraiset uhkaukset, läpitunkevat katseet, tarkasti ajoitetut kommentit, jotka herättivät epäilyksiä, ja jatkuvan kireän ilmapiirin luominen. He olivat hienovaraisen pelottelun mestareita. He tiesivät tarkalleen, miten käyttää äänenpainoja, kehonkieltä ja ajoitusta luodakseen jatkuvan uhkan tunteen. He saivat ihmiset tuntemaan olonsa pieniksi, haavoittuviksi ja aina alakynnessä. Se oli eräänlaista psykologista terroria, joka piti kaikki ympärillä olevat jatkuvassa varuillaan. Heidän tekniikkansa oli luoda ympäristö, jossa tuntisit olosi eristetyksi, kyseenalaistetuksi ja jatkuvasti puolustuskannalla. He järjestivät kiusallisia tilanteita julkisesti, esittivät kommentteja, jotka nakersivat itseluottamustasi ja loivat tunteen, että sinua tarkkailtiin ja arvioitiin koko ajan. Mutta kun he yrittivät pelotella sinua, tapahtui jotakin täysin odottamatonta. Pysyit tyynenä. Et reagoinut pelolla tai epävarmuudella. Et mennyt puolustuskannalle. Rauhasi oli aitoa. Ei teennäistä. Tämä reaktio tai reaktion puute hämmenti heidät syvästi. Pelottelu toimii vain, kun kohde tuntee pelkoa. Luontainen tyynyytesi muutti heidän uhkauksensa märäksi paperiksi. Heidän katseensa menettivät tehonsa. Heidän sanansa kuulostivat tyhjiltä. Tulos oli heille tuhoisa. Koko tuo valtaposeeraus paljastui juuri siksi poseeraukseksi. Aidossa tyyneytesi läsnäolossa he näyttivät pieniltä, epävarmoilta ja epätoivoisilta. Pelottelu, jonka piti heikentää sinua, paljasti heidän syvän heikkoutensa. Se oli julkinen nöyryytys, josta he eivät koskaan toipuneet. Heidän lempimenetelmänsä oli aina ollut energian varastaminen. He lähestyivät ihmisiä kuin emotionaaliset vampyyrit, imien elinvoimaa, toivoa, iloa ja hengellistä voimaa. Prosessi
Oli niin hienovarainen, että suurin osa uhreista ei edes huomannut, mitä tapahtui. He tunnistivat valoa säteilevät ihmiset ja kiinnittyivät kuin loiset. He loivat tunneriippuvuustilanteita, toksisia ystävyyssuhteita ja yhteyksiä, jotka näyttivät hyödyllisiltä, mutta olivat todellisuudessa energiakanavia. Ihmiset lähtivät tapaamisista heidän kanssaan väsyneinä, hämmentyneinä ja selittämättömän surullisina. Heidän tekniikkansa oli hiottu vuosien harjoittelulla. He tiesivät täsmälleen, miten imeä toisen elinenergia ilman ilmeisiä jälkiä. He loivat turhia draamoja, emotionaalisia konflikteja, stressitilanteita, jotka pakottivat uhrinsa kuluttamaan energiaa ratkaistakseen ongelmia, jotka he itse olivat keksineet. Mutta kun he yrittivät soveltaa tätä tekniikkaa sinuun, he kokivat järkytyksen. Energiasi ei vain ollut immuunia varastamiselle, se oli ehtymätöntä. Se oli kuin yrittäisi tyhjentää valtamerta vuotavalla ämpärillä. Lisäksi läsnäolosi alkoi palauttaa energiaa ympärilläsi oleville. Ihmiset, joilta he olivat imeneet voimaa, alkoivat tuntea elpyvänsä vain olemalla lähelläsi. Tuntui kuin olisit hengellisen uudistumisen lähde. He kohtasivat synnynnäisen voiman, jota he eivät olleet koskaan aiemmin nähneet. Voiman, jota ei voinut oppia, varastaa eikä jäljitellä. Se oli luonnollinen jumalallinen lahja, suora yhteys kaiken positiivisen energian lähteeseen. Ja tämän aidon voiman edessä kaikki heidän keinotekoiset tekniikkansa osoittautuivat täysin hyödyttömiksi. He odottivat sinun reagoivan konfliktiin samalla tavalla kuin kaikki muut, astumalla heidän peliinsä. He odottivat näkevänsä sinun puolustautuvan, oikeuttavan tekosi, todistavan arvosi tai jopa maksavan samalla mitalla takaisin heidän käyttämiään alhaisia taktiikoita. Koko heidän hallintajärjestelmänsä riippui tästä dynamiikasta. He aloittivat konfliktin, asettivat pelin säännöt ja manipuloivat näitä sääntöjä voittaakseen aina. Se oli kuin shakkilauta, jonka kaikki siirrot he tunsivat valmiiksi. He luottivat ennustettaviin reaktioihin, vihaan, turhautumiseen, epätoivoisiin yrityksiin todistaa syyttömyys, hyväksynnän hakemiseen tai suoriin vastahyökkäyksiin. Mikä tahansa näistä reaktioista olisi vienyt sinut heille tuttuun maailmaan, jossa he osasivat liikkua. Mutta sinä teit jotakin, mitä he eivät osanneet kuvitella. Sinä ylitit kokonaan heidän taistelukenttänsä. Et astunut peliin. Et hyväksynyt sääntöjä. Et antanut vetää itseäsi heidän matalalle energiatasolleen. Et taistellut, vaan valitsit sisäisen kohoamisen. Et puolustautunut, vaan valitsit tyynen välinpitämättömyyden. Et yrittänyt todistaa mitään, vaan jatkoit yksinkertaisesti olemista, se kuka olet aina ollut. Strategiasi ei ollut strategia, se oli luonnollista yläpuolelle nousemista. Tämä valinta horjutti heitä täydellisesti. Se oli kuin he olisivat huutaneet tuuleen. Kaikki heidän aseensa muuttuivat hyödyttömiksi, koska et enää ollut samalla taistelukentällä. Olit kohonnut tasolle, jolla heidän taktiikkansa eivät yksinkertaisesti yltäneet sinuun. Se oli voitto yläpuolelle nousemisen kautta, ei vastakkainasettelun. Vuosikymmenten ajan he olivat mielipelin valtiaita. He tiesivät tarkalleen, miten kylvää epäilyksiä, luoda epävarmuutta, manipuloida havaintoja ja vääristää ihmisten todellisuuskäsitystä. Psykologinen sota oli heidän erikoisalansa, eikä heiltä ollut koskaan jäänyt taistelu voittamatta. He opiskelivat ihmismieltä auttaakseen ei, vaan riistääkseen. He tunsivat yleisimmät heikkoudet, tunnistivat emotionaaliset laukaisimet, jotka saavat vahvimmankin yksilön luhistumaan, ja hallitsivat manipulaatiotekniikat, jotka toimivat myös älykkäiden ihmisten kohdalla. Se oli pimeä tiede, jonka he olivat hioneet loppuun asti. Heidän psykologiseen asevarastoonsa kuului hienovarainen kaasuvaloilu, syyllisyyden kääntäminen, valheellisten tarinoiden rakentaminen, strateginen sosiaalinen eristäminen ja ristiriitaisten tietojen pommitus. He pystyivät saamaan ihmiset epäilemään omaa järkeään, kyseenalaistamaan muistonsa ja tuntemaan syyllisyyttä asioista, joita eivät olleet tehneet. Mutta mielesi voima paljastui joksikin, mitä he eivät koskaan odottaneet kohtaavansa. Kun he hyökkäsivät mieleesi kaikkein hienostuneimmilla tekniikoillaan, pysyit keskittyneenä, selkeänä,
ja horjumattomana. Selkeytesi oli kuin kallioperä myrskyn keskellä, jonka he yrittivät luoda. Jokainen yritys hämmentää sinua vain korosti mielenlujuuttasi. Jokainen pyrkimys saada sinut epäilemään itseäsi paljasti aitoa itseluottamustasi. Jokainen hyökkäys mielenterveyttäsi vastaan heijasti heidän oman mielensä kyseenalaista terveyttä. Mielenlujuutesi muutti kaikki heidän psykologiset aseensa bumerangeiksi. Tuloksena oli psykologinen sota, jossa vain he haavoittuivat. Järkähtämätön mielesi ei ainoastaan kestänyt hyökkäykset, se heijasti kaiken myrkyn takaisin heihin. Se oli niin täydellinen mielen voitto, että se tuhosi pysyvästi heidän luottamuksensa omiin manipulointikykyihinsä. Koko heidän strategiansa perustui ryhmädynamiikkaan. He osasivat käyttää sosiaalista painetta, luoda väliaikaisia liittoumia, manipuloida kollektiivista mielipidettä ja eristää uhrinsa tukiverkoista. Ryhmä oli sekä heidän aseensa että kilpensä. He toimivat kuin lauma. Aina enemmistönä, aina emotionaalinen ja psykologinen tuki selkänsä takana. Kun he hyökkäsivät jonkun kimppuun, kyse oli koordinoidusta iskusta, jossa jokaisella jäsenellä oli tarkka rooli. Osa harhautti, osa iski suoraan, osa tarjosi valheellista lohdutusta luodakseen riippuvuutta. Heidän voimansa kumpusi määrästä. He tiesivät, miten saada yksilö tuntemaan itsensä pieneksi, eristetyksi ja voimattomaksi lukumääräisen ylivoiman edessä. Se oli psykologisen sodankäynnin taktiikka, jossa uhri näki aina itsensä alakynnessä, kohtaamassa useita vastustajia samanaikaisesti. Mutta sinä olit oppinut jotakin, mitä he eivät koskaan hallinneet, strategisen yksinäisyyden voiman. Itsesi varassa oleminen ei ollut pelosta syntynyttä eristäytymistä, vaan tietoinen vahvuuden valinta. Et tarvinnut ulkoista hyväksyntää tietääksesi kuka olet. Tuo riippumattomuus turhautti heitä syvästi, koska kaikki heidän hyökkäyksensä perustuivat hyväksynnän tarpeeseen. Kun et osoittanut tarvetta tulla ryhmän hyväksymäksi, kaikki heidän pois sulkemisen taktiikkansa menettivät merkityksensä. Yksinäisyytesi muuttui suurimmaksi strategiseksi eduksesi. Sillä välin kun heidän täytyi koordinoida monia ihmisiä, pitää narratiivit yhtenäisinä ja hallita erilaisia egoja, sinä toimit yhden ihmisen yksinkertaisuudella ja tehokkuudella ihmisen, joka tuntee oman arvonsa. Epäennustettavuutesi kumpusi juuri tuosta riippumattomuudesta. He eivät voineet arvata reaktioitasi, koska et noudattanut ryhmänormeja, joihin he luottivat. Heidän suurin strateginen virheensä oli sekoittaa määrä laatuun, volyymi, substanssiin. He uskoivat, että useampi ihminen puolellaan teki heistä automaattisesti voimakkaampia. Se oli laumamielisyys, joka ei ollut pettänyt heitä koskaan ennen. He keräsivät liittolaisiaan luonteen laadun sijasta valmiudella osallistua manipulointipeleihin. He rakensivat liittoutumia itsekkäiden etujen, jaettujen pelkojen ja vallanhimon varaan. Tuloksena oli suuri armeija, mutta heikoille perustuksille rakennettu. Heidän numeerinen strategiansa toimi ihmisiä vastaan, joilla ei ollut selkeää tarkoitusta elämässään. Kun joku ei tiedä, miksi on täällä, on helppo lannistua vihamielisen joukon edessä. Ryhmäpaine voi murtaa kenet tahansa, jolla ei ole hengellistä ankkuria, mutta sinä olit löytänyt jotakin paljon voimakkaampaa kuin määrän, jumalallisen tarkoituksen. Tiesit täsmälleen, miksi olet täällä, mikä on tehtäväsi ja mikä rooli sinulla on suuressa suunnitelmassa. Tuo tarkoituksen kirkkaus oli kuin oma painovoimansa. Kun joku toimii aidon tarkoituksen ohjaamana, määrä menettää merkityksensä. Yksi tarkoitustaan selvästi kantava ihminen kestää 1000 päämäärättömän ihmisen paineen. Jumalallinen tehtäväsi loi sisäisen voiman, johon mikään ulkoinen vastustus ei pystynyt kajomaan. Heidän numeerisen strategiansa romahdus oli näyttävä. Kaikki nuo liittolaiset alkoivat kyseenalaistaa omat motiivinsa. Tehtäväsi voima paljasti sen eksistentiaalisen tyhjyyden, joka ohjasi heidän tekojaan. Määrä ilman tarkoitusta on vain eksynyt joukko. Tarkoitus vaikka yksin on voittamaton voima. Heidän elinvoimansa salaisuus oli aina ollut salailu. Vuosikymmenten ajan he toimivat varjoissa, rakentaen huolellisesti luotua narratiivia luonnostaan ja aikeistaan. He säilyttivät kunnioitettavan julkikuvan samalla,
kun manipulaatiot tapahtuivat kaukana maailman katseilta. Kaksinaamaisuus oli heidän perustaktiikkansa. Julkisesti he esittäytyivät hengellisinä ihmisinä, viisaina mentoreina, kunnioitettuina yhteisön johtajina. Mutta yksityisesti he suorittivat pimeitä rituaaleja, julmia psykologisia manipulointeja ja tuhoisia valtapelejä. Tämä ero julkisen persoonan ja yksityisen todellisuuden välillä oli heidän suurin turvansa. He tiesivät, että maine oli arvokkaampi kuin mikään aineellinen aarre. He investoivat vuosia uskottavuuden rakentamiseen, strategisiin suhteisiin ja vaikutusvaltaiseen verkostoon, joka suojeli heitä kyseenalaistamiselta. Salaisuus ei ollut vain taktiikka, se oli selviytymisen ehto, mutta sinä teit jotakin, mikä kauhistutti heitä, toit valon pimeyteen. Et dramaattisilla syytöksillä tai julkisilla yhteenotoilla, vaan yksinkertaisesti olemalla avoin kokemastasi. Luontainen rehellisyytesi alkoi paljastaa heidän ristiriitansa. Seurannut paljastus oli tuhoisa. Ihmiset alkoivat yhdistää pisteitä, joita eivät olleet aiemmin nähneet. Käyttäytymismallit tulivat ilmeisiksi. Huolellisesti ylläpidetty naamio alkoi lipsua. Tehokkainta oli, ettet joutunut vakuuttelemaan ketään mistään. Sinä vain kerroit totuutesi, ja tuo totuus resonoi monien hiljaisten kokemusten kanssa. Julkinen paljastus ei tuhonnut ainoastaan heidän imagoaan, se tuhosi heidän kykynsä jatkaa toimintaansa. Salaisuus oli heidän voimansa, ja sinä käänsit sen suurimmaksi heikkoudeksi. Kun valo osui heihin, he menettivät voimansa. Keskusnarratiivi, joka ylläpiti heidän koko voimaansa, oli yksinkertainen, mutta tehokas. Heillä oli absoluuttinen kontrolli ihmisiin ja tilanteisiin. Tuo uskomus ei ollut pelkästään ulkoinen, he oikeasti uskoivat omaan voittamattomuuteensa. Se oli myytti, jota he olivat ruokkineet niin kauan, että siitä tuli heidän identiteettinsä. Kontrollimyytti sai heidät tuntemaan itsensä jumaliksi kuolevaisten maailmassa. He uskoivat voivansa murtaa kenet tahansa, taivuttaa jokaisen tahdon, muokata minkä tahansa tilanteen edukseen. Tämä usko oli heidän luottamuksensa, motivaationsa ja olemassaolonsa syy. Koko heidän psykologinen rakenteensa riippui tästä narratiivista. Vastarinta tulkittiin vain väliaikaiseksi haasteeksi. Jos joku ei taipunut heti, se nähtiin kiinnostavampana pelinä, ei todellisena uhkana vallalle. Mutta kestävä lujuutesi oli jotain, mitä he eivät olleet koskaan kohdanneet. Se ei ollut itsepäisyyttä tai kapinallisuutta, vaan aitoa sisäistä voimaa, jota ei voinut murtaa. Jokainen yritys murtaa sinut vain osoitti voimasi horjumattomuuden. Kuukaudet kuluivat, sitten vuodet. Ja sinä pysyit lujana, eheänä, periaatteillesi uskollisena. Jokainen päivä, jona he eivät saaneet murtumaan tahtoasi, oli uusi halkeama heidän absoluuttisen kontrollin myytissään. Seurannut psykologinen romahdus oli syvä. Jos he eivät pystyneet hallitsemaan sinua, ehkä he eivät olleetkaan niin voimakkaita kuin luulivat. Jos sinä voitit, ehkä muutkin voisivat. Sinun kylvämä epäilys kasvoi viruksen lailla, tuhoten heidän koko uskomusjärjestelmänsä. Pelkkä kestävä vastarintasi murskasi rakenteen, joka kannatteli heitä. Läsnäolosi muuttui armottomaksi peiliksi, joka heijasti täsmälleen, keitä he todella olivat. Sanomatta sanaakaan, esittämättä syytöksiä, olit vain olemassa räikeänä, kontrastina aidon valon ja heidän viljelemänsä keinotekoisen pimeyden välillä. Vierelläsi heidän kaikki heikkoutensa tulivat ilmeisiksi. Rauhasi paljasti heidän jatkuvan levottomuutensa. Aitoutesi paljasti heidän valheellisuutensa. Sisäinen voimasi teki näkyväksi heidän riippuvuutensa ulkoisesta manipuloinnista. Se oli kuin asettaisi aidon jalokiven halpojen jäljitelmien viereen. Tämän kontrastin psykologinen vaikutus oli heille musertava. Ensimmäistä kertaa elämässään heidän täytyi kohdata oma kehno hengellinen tilansa. Peili, jonka nostit, ei näyttänyt vain keitä he olivat, vaan myös keitä he olisivat voineet olla, jos olisivat valinneet toisen polun. He näkivät omat epävarmuutensa heijastuvan luottamuksessasi. He näkivät oman hengellisen köyhyytensä heijastuvan sisäisessä rikkaudessasi. He näkivät riippuvuutensa valtapeleihin heijastuvan sinun aidossa vapaudessasi. Se oli kohtaaminen itsensä kanssa, jota he eivät olleet koskaan kokeneet.
Pelko, jonka he tunsivat, ei ollut pelkoa sinusta. Pelksuutunte siivustevansen pekana, itsestään duonnessa. Pelkoa tunnustaa, kuinka monta vuotta he olivat tuhlanneet jahdatessaan valtaa merkityksen sijaan. Pelkoa myöntää, että koko manipulointi oli vain korvike syvälle sisäiselle tyhjiölle. Sinun ei tarvinnut nöyryyttää heitä. Pelkkä olemassaolosi riitti. Nostamasi peili pakotti heidät näkemään valheen, jonka varaan olivat rakentaneet elämänsä. Totuus oli niin kivulias, että monet mieluummin pakenivat kuin kohtasivat oman henkisen köyhyytensä. Kun kaikki muut taktiikat epäonnistuivat, he turvautuivat aseeseen, jota pitivät lopullisena, täydelliseen sosiaaliseen eristämiseen. Jos he eivät pystyneet murtamaan sinua suoraan, he yrittäisivät katkaista kaikki kontaktisi, jättää sinut yksin ja haavoittuvaksi ja pakottaa sinut alistumaan sosiaalisen hyväksynnän tarpeeseen. Eristämiskampanja oli järjestelmällinen ja julma. He levittivät hienovaraisia huhuja luonteestasi. He loivat kiusallisia tilanteita sosiaalisissa piireissä. He vaikuttivat läheisiisi, jotta nämä loittonisivat. He maalasivat sinut ongelmalliseksi, vaikeaksi, henkilöksi, jota oli parempi vältellä. He odottivat, että eristäminen saisi sinut epätoivoiseksi, että pakotettu yksinäisyys murtuisi emotionaalisesti, että ulkoisen hyväksynnän puute saisi sinut kyseenalaistamaan omat havaintosi. Se oli hienostunutta psykologista kidutusta, joka oli toiminut täydellisesti monien kohdalla. Mutta tapahtui jotakin poikkeuksellista. Eristäminen, jonka piti olla rangaistus, muuttui puhdistukseksi. Poissa sosiaalisista häiriötekijöistä löysit sisäisen voiman, jonka olemassaolosta et ollut tietoinen. Pakotettu yksinäisyys muuttui syväksi hengelliseksi matkaksi. Hiljaisuudessa löysit oman äänesi. Ulkoisen hyväksynnän puuttuessa löysit aidon itseluottamuksen. Ilman sosiaalista painetta pystyit vihdoin yhdistymään todelliseen tarkoitukseesi. Eristäminen, jonka piti heikentää sinua, puhdisti sinut kuin kulta tulessa. Kun lopulta nousit tuosta vaiheesta, olit vahvempi, keskittyneempi ja selkeämpi kuin koskaan. Eristäminen oli poistanut kaikki ulkoiset vaikutteet, jotka olisivat voineet harhauttaa sinua polultasi. Tahattomasti he olivat luoneet täydelliset olosuhteet hengelliselle muodonmuutoksellesi. Se oli heidän kallein strateginen virheensä. Nyt saavumme voittojesi tuhoisimpaan puoleen. Se on pysyvä ja kiistaton. Pelkkä jatkuva olemassaolosi todistaa, että heidän koko valtajärjestelmänsä oli harhaa. Jokainen päivä, jonka jatkat kukoistamista, on heille uusi nöyryytyksen päivä. He sijoittivat kaiken ajan, energian, resurssit, identiteetin uskoon, että he pystyivät murskaamaan kenet tahansa. Et ollut vain väliaikainen vastarinta. Sinusta tuli pysyvä todiste siitä, etteivät he ole voittamattomia. Se on tappio, jota ei voi piilottaa, kieltää tai kirjoittaa uudelleen. Vielä pahempaa, voittoasi ei saavutettu heidän menetelmillään. Et kukistanut heitä olemalla manipuloivampi, julmempi tai ovelampi. Sinä voitit pysymällä aitona, säilyttämällä eheystesi ja pysymällä yhteydessä sisäiseen totuuteesi. Se tekee heidän tappionsa vieläkin häpeällisemmäksi. Jokainen saavutuksesi muistuttaa heidän epäonnistumisestaan. Jokainen rauhan hetki, jonka koet, kontrastoi heidän jatkuvan levottomuutensa kanssa. Jokainen terve ihmissuhde, jonka rakennat, paljastaa heidän suhteidensa toksisuuden. Sinusta tuli elävä todiste paremmasta tiestä. Luomasi perintö on pysyvä. Vaikka he yrittäisivät teeskennellä, ettei mitään tapahtunut, vaikka he yrittäisivät kirjoittaa historian uudelleen, jatkuva olemassaolosi kertoo toisen tarinan. Olet osoittanut, että manipulaatiosta huolimatta voi kestää, kohota ja menestyä. He elävät nyt tietäen jatkuvasti, että epäonnistuivat totaalisti, että kaikki se ylimielisyys oli perusteetonta, että koko se valta oli harhaa, ja että maailmassa on ainakin yksi ihminen, joka tietää täsmälleen, keitä he todella ovat kaikkien naamioiden takana. Se, mitä koit ja voitit, ei ollut vain henkilökohtainen konflikti, se oli taistelu kahden täysin erilaisen voiman luonnon välillä. Heidän keinotekoinen voimansa, rakennettu manipulaation, pelon ja kontrollin varaan, vastaan sinun aito voimasi,
joka kumpuaa yhteydestä jumalalliseen totuuteen. He sekoittivat vallan hallintaan. He luulivat, että toisten kontrolloiminen teki heistä voimakkaita. Mutta todellinen hengellinen voima ei koskaan tarvitse hallita ketään. Se vaikuttaa esimerkin kautta, inspiroi aitoudellaan ja muuttaa aidolla läsnäololla. Voittosi opettaa perustavanlaatuisen läksyn. Ei ole väliä, kuinka monimutkaisia manipuloinnin kaaviot ovat tai kuinka hiottuja kontrollitekniikat, ne ovat aina voimattomia jotakuta kohtaan, joka toimii aidosta hengellisestä keskuksesta käsin. Pysy lujana tarkoituksessasi. Jatka olemista se, kuka olet, ei siksi, että se olisi helppoa, vaan siksi, että se on välttämätöntä. Maailma tarvitsee kaltaisiasi ihmisiä, niitä, jotka eivät taivu, eivät myy itseään, eivätkä turmele itseään, riippumatta kohtaamastaan, paineesta olemassaolosi on majakka muille voidelluille, jotka ovat vasta löytämässä omaa voimaansa. Voittosi todistaa, että manipulaatiosta huolimatta voi kohota, kun on aidossa yhteydessä jumalalliseen. Jatka loistamista, jatka aitona pysymistä, jatka järkähtämättömänä olemista. Sillä valosi ei ainoastaan valaise sinun polkuasi, se näyttää tien kaikille, jotka vielä hapuilevat pimeydessä. Jos tämä viesti kosketti sieluasi, jos tunnistit itsesi tässä hengellisen voiton matkassa, kuulut tähän voideltujen perheeseen, joka on levittäytynyt ympäri maailmaa. Emme ole yksin tässä valon ja pimeyden välisessä taistelussa. Tilaa tämä kanava ja ota ilmoitukset käyttöön, sillä jatkamme aidon hengellisen voiman salaisuuksien tutkimista. Meillä on paljon enemmän jaettavaa siitä, miten tunnistaa manipuloinnit, vahvistaa hengellistä auktoriteettiaan ja käyttää valoasi auttamaan toisia löytämään oma tiensä. Kerro kommenteissa omasta kokemuksestasi. Oletko kohdannut ihmisiä, jotka yrittivät manipuloida tai hallita sinua? Miten sisäinen voimasi ilmeni? Tarinasi voi olla se inspiraatio, jonka toinen voideltu tarvitsee tunnistaakseen oman voimansa. Jaa, tämä video niille ihmisille elämässäsi, joiden tiedät tarvitsevan tämän viestin. On monia voideltuja, jotka eivät vielä tiedä, keitä he ovat, ja jotka yhä epäilevät omaa voimaansa. Yksinkertainen tekosi jakaa voi olla se herätys, jonka he tarvitsevat. Yhdessä jatkamme tätä tehtävää levittää aitoa valoa maailmaan, joka tarvitsee kipeästi aitoutta. Yhdessä todistamme, että rakkaus voittaa aina pelon, totuus voittaa aina manipuloinnin ja valo hajottaa aina pimeyden. Seuraavaan videoon asti pysykää vahvoina, voidellut. Pysykää lujina valossanne.